Toteutan avoimuutta ensisijaisesti sillä tavalla, että pyrin julkaisemaan kaikki tutkimuksen tulokseni avoimesti. Joko niin, että ne on täysin avoimesti saatavilla tai sitten rinnakkaistallennuksien kautta niin kaikkien käytettävissä. Ja sitten semmoinen toinen alue, mitä olen myös pyrkinyt edistämään, on se, että kaikki se, mitä siinä tutkimusprosessin aikana tehdään, niin avattaisi myös sitä. Eli jos kehitämme vaikka erilaisia tiedon kerääjiä tai tapoja analysoida tietoa, niin myös näitä jaattaisi sitten avoimen lähdekoodin periaatteella GitHubista ja muista, että muutkin voivat hyödyntää näitä meidän kehittämiä työkaluja ja viedä toimintaa eteenpäin. Ja ehkä sitten siinä tässä datan avaamisessa olen vielä aika juniori ja vasta aloittelija, mutta sitäkin on henkilökohtaisena tavoitteena, että pääsen siinäkin eteenpäin ja pystyn yhä enemmän myös avaamaan sitä dataa, mitä kerään. Yksi on se, että minkälaisia julkaisufoorumeita on, niin täysin avoimia, korkealaatuisia, jos UFO 2 ja UFO 3 mitataan, niin niitä on vähän niukasti. Ja sitten toisaalta se ohjaus on aika lailla sillä, että jos tutkijan uralla haluaa kehittyä, niin pitäisi nimenomaan julkaista tämmöisessä UFO 2 ja 3 lehdissä, mikä tietyllä tapaa suuntaa sitten tämän tapaisiin julkaisuihin. Ja osahan niistä on sitten sellaisia, että niissä myös pystyy sen avoimuuden ikään kuin ostaan sen open accessin, tämmöinen hybrid open access, mutta ei aina ole myöskään mahdollisuutta käyttää resursseja siihen, että avataan sitä tutkimusta. Että tämä on niin kuin yksi tämmöinen keskeinen haaste. Ja sitten tietysti tietyllä tapaa se oman tutkimuksen kerättävän datan luonne, kun kerätään tietoja ihmisistä sosiaalisessa mediassa ja verkossa, miten he siellä tekee ja miten he käyttäytyy, niin tässä on ainakin itsellä vielä paljon mietittävää, että miten tätä pystyy avaamaan, eikä sen anonymisointikaan ole ihan helppoa, että siinä on tämmöisiä tiettyjä haasteita, että miten se tehdään kaikki eettiset periaatteet noudattaen ja niin, että sitten ei missään vaiheessa rikota lakia tai muita sääntöjä. No ainakin ensimmäisenä tulee mieleen ne mittarit, millä tutkijan työtä mitataan ja ohjataan, millä toisaalta yliopistoja ja tutkijoita ohjataan, niin siinä pitäisi huomioida se avoimen tieteen rooli ja sen tärkeys, että jos sitä arvostetaan, niin silloin se myös pitäisi näkyä siinä, miten meidän tutkijoiden toimintaa mitataan ja millä tavalla me voimme meritoitua, niin tässä pitäisi minun mielestä olla niin kuin kannustavuutta tutkijoille. Ja toisaalta sitten näkisin, että monet tämmöiset tutkimukset, mitkä julkisvaroin tehdään, niin niissä se voisi olla jopa edellytys, että vaaditaan, että näin täytyisi toimia.